Maailmaa kiertävä poikkitaiteellinen taidetapahtuma on rantautunut Helsinkiin. Urban Pedestals-tapahtuman ajaksi Helsingin kallioon on kiinnitetty taideteoksia muun muassa sähkökaappeihin. Tapahtumaan kuuluu myös islantilaistaiteilijan performanssi, jossa tämä on leiriytynyt viikoksi kadun varteen. Tarkoituksena on herättää keskustelua ja kokeilla kaupunkilaisten sietokykyä. Mitäs paikalliset ihmiset ajattelee tästä? Mun piha on tavallaan, vaikka se on toi ihastuttava vesiputos tuossa ja sitä, mutta tästä tulee ensin tää pyöräilykaista ja mä oon tavallaan niinku pyöräilyiden tiellä. Joka kymmenes ajan niinku pari sentti musta tosi lujaa sille ja kato vähän vihaisesti, mutta mut se on aina sitä ainoa tommoista negatiivista, mitä on huomannut. Ja tässä aiheemme tänään.